Heippa trallaa! Tänään on palamusunnuntai, eli ainakin täällä meidän korkeuksilla ja myös tuolla Lapissa. Tänä sunnuntaina oli tapana käydä aina virpomassa. Tähän seuraa teille semmonen kilpailu. Tässä on teille kuva 1. Näyttikö yhtään tutulle? No, anyway. Sitten tulee teille lisää kuvia. Näyttikö se yhtään tutulle se toinenkaan noita akka? Ehkä työ nokkelana huomasin, että siinä on yksi ja sama tyyppi, eli minä. Kuvien välissä on kulunut vuosia, ehkä jokunen. Ja kysymys kuuluu, että mitäs veikkaatte, paljonko on kulunut aikaa vuosia noiden kuvien ottamisen välissä? Ja sitten kun sivuillani on Facebookissa 1000 seuraajaa ja Instassa 1000 seuraajaa, arvon kaikkien arvanneiden kesken savusaunaelämykseen 4 hengelle. Ja huom, Instassa ja Vasessa on erilliset kilpailut, eli arvon 2 voittajaa. Ja tämä on käytettävissä niin heinäkuun loppuun mennessä, ja suopi käyttää vaikka sitten heti, joten pistäkeepä sivuja seurantaan ja kilpailua jakkoon. Kuvan koirat ei kuulu palakintoihin, mutta tässä on se savusauna, jossa sitten palakinnot suopi lunastoo, joten ei kun vaan arvauksia kehiin ja sivut seurantaan.